No miten sitten käyttäjä oppii sitä käyttämään? No, se on oikeastaan sillä tavalla, että ryhtymällä pelaamaan. Eli meidän käyttöliittymä on niin yksinkertainen, että sen oppii lapsikin. Ja käytännössä, kun on sen maistiaisen tehnyt, niin sen jälkeen jo tajuaa, mistä siinä on kysymys. Ja voisi sanoa, että tämän pelin yksinkertaisuus on myöskin se valtti. Eli mä oon tavannut paljon ihmisiä, jotka sanoo, että en koskaan ole pelannut videopelejä, mutta tämä saattaa olla ensimmäinen, jota pelaan. Eli kun on riittävän selkeä ja yksinkertainen käyttöliittymä, niin se voi tavoittaa semmoisia käyttäjäkuntia, jotka ei aikaisemmin ole näihin peleihin tutustunut. Miten sä näet sitten tulevaisuuden, että miten te vallotatte maailman? No, mä luulen, että me tehdään Mubikilla sellainen temppu, että me pystytään yhtäältä bisneksien ja hoidon ja koulutuksen kautta saada ihmiset tietoiseksi tämän kaltaisesta helposta tavasta kohdata musiikkia ja toisaalta me pystytään rikastamaan tätä laulusisältöä sillä tavalla, että kuluttajat on ne sitten korealaisia koulutyttöjä tai karjapaimeni Argentiinassa, niin löytää sieltä sellaista musiikkia, joka juuri heille on mielekästä. Ja meidän ajatus on se, että Mubikin tehtävä ei ole tuottaa kaikkea sitä musiikkia tähän pelattavaan muotoon, vaan me tullaan tuomaan semmoisia helppokäyttöisiä työkaluja, joilla kuluttajat voi itse tuottaa yksinkertaisia, nopeita musavisoja ja soittokokemuksia jaettavaksi omin lähipiirinsä ja ystäviensä kanssa. Miten tärkeänä sä näet sen, että on tosiaan niin kuin huippuaivotutkijoita, jotka ikään kuin perustelee sen käytön? No kyllä mä näen oikeastaan sen varsin tärkeänä, kun on löytynyt tämmöinen tapa musiikin pelillistämisessä, jolla se hoitoennuste on erittäin hyvä. Ne odotukset on hyvät, että ihmiset toipuu tämän musiikin kautta ja saavat elämyksiä ja elämänlaatua kohennettua, niin siinä tuntuu, kun olisi tekemässä oikeasti hyvää.